Mulle on tärkeää viedä eteenpäin viestiä siitä, että elämästä voi selvitä ja rankoistakin asioista voi selvitä. Ja meillä jokaisella on mahdollisuus itse vaikuttaa siihen meidän tulevaisuuteen. Että kaikkeen, niin kuin mitä menneisyydessä on tapahtunut, tai oikeastaan mihinkään, mitä menneisyydessä on tapahtunut, me ei voida vaikuttaa, mutta me voidaan vaikuttaa siihen, miten me suhtaudutaan asioihin. Ja mulle unelmat on tosi tärkeä teema, ja mä itse ajattelen, että unelmat kuuluu kaikille. Ja se, että me tavallaan niin kuin avataan meidän elämä sillä tavalla, että me mennään kohti jotain niin kuin positiivisia tulevaisuuden suunnitelmia, kohti unelmia, kohti tavoitteita. Ja muistetaan, että meillä on koska tahansa se mahdollisuus niin kuin tehdä uusia valintoja. Että joku, mitä me ollaan joskus aikaisemmin valittu, niin ei määritä meidän loppuelämää. Koen, että epäonnistumisen pelko on meille sellainen aika lamaannuttava pelko, ja se monesti estää meitä menemästä kohti niitä meidän unelmia ja tekemästä niitä asioita, mitä me oikeasti halutaan tehdä. Ja ainakin itse mä oon kokenut, että mä oon joutunut tosi paljon työstämään sitä epäonnistumisen pelkoa itsessäni ja niin kuin löytämään sitä rohkeutta kokeilla asioita, vaikka ei aina olisikaan niin kuin varma siitä, että mikä se lopputulema on. Ja mä itse uskon, että vaan sitä kautta, että uskaltaa mennä niin kuin niitä pelottavia tilanteita ja asioita kohti, niin voi löytää niin kuin elämäänsä niin kuin uusia asioita. Ja itse olen myös huomannut, että sit kun on uskaltanut tavallaan hyväksyä sen puolen itsessään, että okei, muakin pelottaa, mäkin olen epävarma, mä en todellakaan aina tiedä, mitä mun pitäisi tehdä tai miten tämä asia tulee menemään, niin se on niin kuin vapauttanut mua itteeni ja se on yhtäkkiä niin kuin vähentänyt sitä epäonnistumisen pelkoa. Et monesti se, että jos me niin kuin kiinnitetään huomiota siihen negatiiviseen tunteeseen, niin silloin se kasvaa. Että jollakin tavalla me voitaisiin hyväksyä se tunne ja katsoa niin kuin tavallaan, että mitä se meille niin kuin antaa tai on sanomassa, niin yleensä se niin kuin tavallaan pienenee. Että ei yritäkään väkisin niin kuin poistaa sitä. Mä itse ajattelen, että me ollaan niitä, keitä me uskotaan, että me ollaan. Ja jos me syötetään itsellemme sitä sellaista negatiivista mantraa, niin se alkaa helposti vaikuttaa siihen, miten me toimitaan ja miten me nähdään niin kuin ympärillä olevat ihmiset tai mahdollisuudet. Että sen takia mun mielestä on tosi tärkeää myös tiedostaa se, että me voidaan vaikuttaa siihen meidän omaan niin kuin ajatukseen. Me voidaan niin kuin vaikuttaa meidän alitajunnan kautta esimerkiksi siihen, että millä tavalla me suhtaudutaan itteemme ja muihin. Ja se on mun mielestä ollut mulle itselleni ainakin ihan hirveän niin kuin avaavaa. Että mä oon ymmärtänyt ja oivaltanut sen, että mä en ole vaan niin jotenkin olosuhteiden ja elämän uhri, vaan mä ihan oikeasti konkreettisesti voin vaikuttaa niin kuin itseeni ja siihen, millä tavalla mä niin kuin suhtaudun ihmisiin ja tilanteisiin ja näen maailman.